paina nyt täysillä, niin kaikki peli mitä vielä löytyy. Viimeinen sikaani tästä, ei päässyt ainakaan foulpeli. Siinä kuittaan oikeastaan ohitusyritys. On enää yksi sikaani jäljellä. Ja en usko, että siinä pystyy tietysti foulpelistä koittaa. Ei. Kyllä se voitto tulee. Siihen täytyy uskoa. Peukalot pystyy. Kyllä viimeiset se tulee. Viimeiset metrit paina. Se on nyt lähellä. Paina. Mika, paina. Kallio voittaa. Sulle tulee ensimmäinen ratamoottoripyöräilyvoitto. Aivan uskomatonta. Ja edellisen kerran se on tapahtunut vuonna 1970. Kerro eron ensin. 0,008 sekuntia. Me on mahdollisimman pienellä erolla. Tämä on loistavaa. Historia on tehty kahdella tavalla. Aivan uskomatonta. Paalupaikka ja voitto. Mika Kallio on liittänyt itsensä suomalaisen ratamoottoripyöräilyn historiaan. Tämä on aivan loistavaa. Edellisen kerran voitto on tullut 3,5 ja silloin nimi on Pentti Korhonen, joka löytyy nykyään Jämsästä. Menkää sinne Jämsän äijään käymään, niin näette hänen vanhan pyöränsäkin siellä ravintolan seinällä. Näin pieni on ero. Faupel tulee imusta. Ja 0,008 sekuntia eroa, mutta mikä on mahdollinen, pienin mahdollinen. Tämä on aivan loistava lopetus tälle koko tälle hienolle kisapäivälle.